Kerta kaikki sen kohdalleen. Kääntä pöyliö, kääntä painaa. Ja Kaivola vieressä ja sieltä tulee käännän tarkka sijoitus ja maaliin menee. Nyt oli sillä kohti maalintekopaikkaa, mutta Slobodan Tomic pystyy torjumaan. Gutierrez pitää edelleen palloa, ei pääse laukomaan sitä kuitenkaan. Pakola pääsee laukomaan ja komean maalin pistää kokenut Joni Pakola. Siinä Gutierrez aikansa. Ja siitähän tuli tietenkin sitten vierasjoukkueelle ensimmäinen kumulatiivinen rikkomus. Gutierrez lähtee laukomaan ja Gutierrez pistää käännän tarjoilusta numerot jo 3-0. Vapari. Ja sieltä lähtee laukaus, mutta sen verran tussat ja kyllähän se maaliin menee. Sieltä Kujala pääsee tuota maali edestä kääntämään. Näytti ensin siltä, että tuo tilanne ikään kuin kääntyy ohi, mutta ei. Gutierrez. Alasuutteri Gutierrez ja Gutierrez pistää ja nyt pistää sitten tolpan kautta pallon sisään. Siinä näytti jo siltä palloveikkojen voitto ja sitten painaa pöyliö sinne ja onkin maali edessä siellä aivan vapaana. Mitä tapahtuu nyt? Sieltä lähtee sitten ampumaan ja siinä tekee Otto Iivonen ja taitaako olla niin, että Otto Iivosen liigaura ensimmäinen maali näkee päivän valonsa. Aineesta huolimatta Joonas Rantala tuon tilanteen selvittämään. Ottaa Gutierrez ja nyt on sitten Gutierrez painamassa. Siinä on se Olli Pöyliö maalla. Gutierrez painaa ja painaa sitten pallon yksinkertaisesti maaliin. Nyt alkaa hieman Seikkala. Seikkala lähtee painamaan ja painaa. Ja nyt on jo maalivahdin kanssa nokikkaa ja Hannes Seikkala kyllä tekee melkoisen soolomaalin tuossa. Kiertää käytännössä lähes koko kentän läpi juoste ja hieno on Seikkala. Kujala. Ja Kujala ampuu toisen maan. Sieltä lähtee semmoinen, voisiko sanoa, että helpohkon näköinen laukaus, mutta se yllättää Tomicin. Eekemäen Anssilla vartioimassa tolppia ja suoraan pistää Jaakko Alasuutari pallon maali. Ei, siinä ei kysellä eikä kuulustella, että mitä tässä tehdään vai... Ja nyt sitten tulee se 8-3 maali. Sieltä se kavennus tulee. Kun se ei äsken maistunut, niin sitten heti perään maistuu. Jaossa olevat pisteet. Mutta pelataanhan peli loppuun. Gutierrez Alasuutari. Ja Alasuutari pistää Gutierrezin tarjousta sitten jo 9-3. Kohti maalia palloa ja lopulta pystyy vehupuolustus tuon tilanteen siivoamaan. Ja Hannes Seikkala jälleen ja painaa ja pistää pallon maaliin. Ja siinäkin jälleen kerran näyttää Hannes Seikkala sitä omaa nopeuttaan. Tulee tuota vasenta reunaa ja ampuu. Eek. Ja siellä oli tavallaan jo pallo menossa ohi Tomicista, mutta siellä on Viesko puolustus. Ja Jaakko Alasuutari sitten kahta pelaajaa vastassa ja nyt sitten tulee ja Manu Huuha pistää sitten seuraavan maalin. Jaakko Alasuutari rakentaa hyvin tuon tilanteen ja sitten... Aha, polkupyörä. Arvonta suoritettu ja katsotaan mitä tekee sitten. Huuha pystyy pitämään pallon maaliin ja pistää. Manu Huuha tekee jo toisen maalin tässä pelissä ja pistää tusinan samalla täyteen. Hieno suoritus siinä.